Kirjamme yksi otsikko. Hyvä asiakaskokemus on sydämen asia. Siis sote-ammattilaisille, joita olen haastatellut. Ja mitä se sitten on? Hyvä asiakaskokemus ei synny sattumalta. Se on huolellista suunnittelua, jatkuvaa parantamista, empatiaa ja ymmärtämistä. Yksinkertaisia pieniä asioita, millä huomioidaan toinen ihminen, kun se tulee tai se on siellä hoitokodissa tai tulee terveyskeskukseen tai tulee erikoissairaanhoitoon. Että me optimoidaan kaikki ne vaikutuspisteet, jokainen siinä potilaan tai asiakkaan palveluketjussa toimii niin kuin se asiakas olisi se ykkönen. Ei niin, että sitä monet painotti haastatteluissa, että ei niin, että asiakas saa kaiken mitä se haluaa, vaan niin, että asiakas saa sen ammattitaitoisen palvelun, joka niin kuin auttaa häntä kaikkein parhaiten. Ja sitähän se asiakas itse, siis minä potilaana, en osaa arvioida, mitä minä tarvitsen, vaan meidän täytyy ja voimme, sanotaan, että minä olen hyvin vakuuttunut, että voimme luottaa siihen ammattitaitoon, joka siellä on tarjolla. Se, että aina osaaminen ei ole oikeassa paikassa ja niin edelleen, mutta me kuitenkin niin kun nähdään se laatu silloin, kun nämä ammattilaiset osaa ja voi ja haluaa ja niillä annetaan mahdollisuus luoda näitä asiakaspolkuja. Eli nyt joissain kohtia, kun tämä integraatio ei ole toteutunut, niin siellä on tämmöisiä klimpsahduksia erittäin hyvästä palvelusta, mutta kun se kokonaisuus, sitä ei ole vielä ehditty tai ei ole annettu mandaattia tehdä, niin sitä kautta se sitten voi ontua jossain kohdassa. Mutta se kuitenkin se ymmärrys siitä potilaasta ja asiakkaasta kokonaisvaltaisena ihmisenä, niin se on se avainsana. Palaute otetaan vastaan. Mulla oli mahdollisuus haastatella semmoista ihmistä, joka kerää ja on kerännyt systemaattisesti asiakaspalautetta jo vuosikausia, koska ennen sote-uudistusta juuri tämä yksikkö on ollut näitä kuntayhtymäyksiköitä. Ja se palaute, mikä sieltä on saatu, niin se on itse asiassa hyvin positiivista. Ei se ole ollenkaan niin negatiivista, kuin me arvioidaan tuolta lööppien perusteella. Eli se asiakas on sydämen asia, hyvä asiakaspalvelu on sydämen asia, niin se näkyy jo nyt, kun siihen on panostettu ja kun sitä seurataan, koska sitähän me saadaan, kun me mitataan. Ja luen meidän kirjasta, minkälaisia ideoita nämä ammatti-ihmiset välittää, miten tämä kannattaisi tehdä. Heillä on todella hyviä näkemyksiä tästä. Ne tuolta linkistä meidän kirjan esittelyyn ja toivottavasti ennakkotilaat kirjamme. Palataan yhteiseen keskusteluun, kun olet lukenut kirjan.